Viikon suolasta tavaraa. Eli tässä on tää Generaalin normaali nuuska. Kai tää on joku joo. Eli tuohon sen nuuska lähestyy. Ei sitä kauan jaksa. Pitää susta 5 minuuttia. Siinä se osa nikotiinista tulikin. Tai ehkä mä vien sen takaisin sun kokeiluun. Se pussi on niin painava, että se meni pohjalle toi nuuskapussi, niin mä saan takaisin suuhun. Pakko sä viskata roskia, että painaa takaisin suuhun, saa kokeillaan. Tai, no joo, eikö mä menen sen roskiin. Katsotaan. Paljon siinä on, no niin, nyt siinä on se nuuskapurkki. On nuuskapussi, joo. Ei se edelleen tule, se on niin pohjan juttu, no ettei se. Ehkä mä vaan sen pussiroskiin. No joo, elikkä tää on tällainen Generaalin nuuska, tossa on vettä. Onpa raikasta vettä. Eikä vähän kalkkista, mutta raikasta. Joo. Oli kyllä maukasta olla saunassa. Tää on kyllä maukas nuuska. Eli mä laittelen tuohon noin. Joo. Eli tässä roskakori. Joo. Eli toi laitetaan. Noniin. Menikö se nuuska? Joo. Meni se nuuska sinne. Puskiksi asti. Ei ole enää nuuskaa tässä, se on pelkkää vettä. Joo, moro. Joo, kato. Näin. Elikkä. Joo, hieno juttu. Siinä on Generaalin nuuska. Mä otan lisää koota, mutta mä laitan sitä videolle. Elikkä tässä lukee, että denna tobaksvara kannakis din halsa ykärpiirron framkalle. Elikkä tää on tupakkatavara, voi olla vaarallista terveydelle ja yleisterveydelle, ehkäpä jotakin sinne päin. Ja tässä lukee, että elikkä tää on joo 30.6.2014 kesäkuun 30. päivä loppuu, vaan minulla vaan nuskasta vieläkin käyttää, en tiedä, että tää on General, pistä se ruotti yleisin nuuska. Generaalin normaali hieno paketti. Joo, tällaista tähän iltaan. Ja muistaa vielä, että olen hieman humalassa. En ole pahasti, mutta on vähän humalassa. Kato, pitää halakko. Tää on tämmönen nuuskasvideo. Oi, että on hyvä olo. Saatana. Kattokaa. Oi vittu, Generaalin nuuska. No joo, tähän tää sitten loppuukin. Kiitoksia kaikille ja moi.